ori, tosi Romeo, joka on vuonna 2000 syntynyt ori. Sen isä on tosi Aatos, emä vaatii Rikka, emän isä Gloria. Sen on kasvattanut Eeva Arvela, sen omistaa Heidi Salo, joka esittää orinsa. Tämä oli tänä vuonna tältä orilta on sievennetty 13 tammaa. Ja tuossa Romeosta kerrotaan seuraavaa. Erittäin kestävä ja terveenä säilynyt ori, joka on kilpailut 5-vuotiaasta saakka joka vuosi. Koulukilpailija tällä orilla on helppo A-tasolla ja estepuolella 4-tason 110 ja 120 sentin latoja. Suomen hevosten estemestaruuksiin ori on osallistunut 5 kertaa. Romeo on estehevonen suurella sydämellä. Se nauttii hyppäämisestä sekä esiintymisestä ja innostuu siitä aina. On kuitenkin nimensä peräinen herrasmies, kotona rauhallinen ja leppoisa ori, joka toimii omistajansa Haarista Ratsuna ja personal trainerina. Romeo astui ensimmäiset vuodet Kaunan tammansa luomuna, mutta nyt pari vuotta on ollut tarjolla siirtona ympäri Suomea Onnelan oriaseman kautta. Romeon työmoraali on 10 vuosi. Valkka on laadukasta ja helppoa. Lennokasta radiaan Romeo on perintänyt myös jälkeläisensä. Aikoo myös, että Romeo osallistuu Suomen hevosten geenitutkimukseen ja sen DMR-D3 geenimuoto on CC. Paljon mainittakoon, että kilpailustartteja on pitkälle yli 150. Näistä voisi mainita muun muassa estemestaruus hopeaa 2011, Suomen hevosten esterankin voittaja vuosina 2011 ja 2012, Suomen hevosten GP-voitto vuonna 2011 plus sitten Pohjanmaan alueiden mestarina joukkueissa ja haulikilpailuissa. Kaudella 2016 se on suunnitellut jokaisessa kilpailussa. Tässä Orikavalkaadissa tosi Romeo esittää sen omistajan Heidi Salo. Yhteistä päivättä on 16-vuotiaan Orikan tänä viikonloppuna se kilpailee Esteloossa Maija-Riikka Peltikaraatioon. Tänään muun muassa Priide Hipposta 10 cm luokassa ja synnytään Samuel. Jälkeläisistä ensimmäisenä esille tulee Romeon Oju. Sen emä on Siromori, emän isä Iromori. Sen on kasvattanut ja sen omistaa Susanna Heikkilä. Hevosta esittää Anna Kärkkäinen. Tämän toisen palkinnon ratsusuunnalle kategoriassa oli palkittu parhaan ratsusuunnan orina. Oju on sijoittunut vuonna 2014 6-vuotiaiden Suomen hevosten kasvattajakilpailussa sekä koulussa että esteillä molemmissa toiseksi. Aatu-arvostelufinaalissa se oli 4-vuotiaana kokonaiskilpailun kolmas. Karsinnoissa paras estehevonen. Se on kilpailut 2-4-tasolla hyvällä menestyksellä koulu- ja esteratsastuksessa. Oju on ratsastettavuudeltaan miellyttämishaluinen, kuuliainen ja oma hyvän työmoraalin. Se on monipuolinen käyttöhevonen ja myös luotettava maastossa sekä hevonen, joka tykkää kovasti käydä. Romeon Oju kilpailee tänä viikonloppuna kouluratsastuksessa Helmi Cupissa perjantaina ja lauantaina.
ja Samuli GP:ssä sunnuntai. Seuraavana esille tulee Sapetin Usva. Sapetin Usva on vuonna 2009 syntynyt tamma. Emä Sapetin Tuuli, emä isä Moottijuuri. Sen on kasvattanut ja sen omistavat Sari Haanpää ja Mirto Heinonen. Hevosta tänään esittää Anna Puska. Tämä liinakkotamma osallistui viime vuonna esteratsastuksessa Suomen hevosten kasvattajakilpailuun ja sijoittui kokonaiskilpailussa viidenneksi. Ratsukko on aloittanut yhteisen kilpailuuransa tänä vuonna ykkös- ja kakkostason kouluyhteistä kilpailusta. Ratsukko sijoittui Suomen-Lahtien Pohjanmaan kokonaiskilpailun kolmanneksi. Ratsukko kilpailee tänä viikonloppuna esteellä ja osallistuu myös samansukuisten kilpailuun sunnuntaina. Parinaan seuraavana esiintyvä Roomeon Aadam. Sapetin Usva on äärimmäisen herkkä sekä yhteistyö- ja miellyttämisen haluinen hevosta. Tavoitteena Ratsukolla on kilpailla tulevaisuudessa Suomeen ja osallistua Tammojen jalostusarvosteluun. Seuraavana esiintyy Roomeon Aadam. Tämä hevonen on vuonna 2010 syntynyt uuna, jonka emä on Pirkkotar, emän isä Markko. Sen on kasvattanut Mirka Aho ja sen omistaa Niina Ranta. Hevosta esittää Arto-Pekka Heino. Roomeon Aadam on monipuolinen hevonen, joka toimii niin ratsastaen kuin ajaen. Se on kilpailut tällä kaudella helppoa tasolla saakka kouluratsastuksessa. Ja Ratsukko voitti Pohjois-Suomen Suomen hevosten hallimestaruushopeaa tällä kaudella. Ratsukko voitti juuri Pohjois-Suomen nuorten hevosten hallimestaruushopeaa. Esteratsastuksessa Siis mä oon täällä niinku katsomus oikeesti. ykköstason kisoissa 70 Istun tää vähän katsomus. luokkia. Ratsukko osallistui tänä viikonloppuna kasvattajakilpailuun kouluratsastuksessa. Joo. Ja Roomeon Aadamin eli Aatun voi nähdä myös sunnuntaina samansukuisten kilpailuissa Sapetin Usvan parina hyppäämässä heitä ratsin ratsastamana. Alhaalla. Hei. Tiivistetään pihalla. Se on vuonna 2013 syntynyt uuna, jonka emä on Nakkos ja hänen sen on kasvattanut ja se omistaa Hevosopisto Oy. Hevosta esittää Jasmin Syrjälä. Ja Hypäjä Kantri sijoittui eilisessä 3-vuotiaiden laatuarvostelufinaalissa toiseksi ja palkittiin myös parhaana askelajien hevosena. Ja vaikka tänään täällä verkkokenttä ja tätä yleisömäärän edessä esiintyminen ja aina helppoa olekaan, niin toivottavasti Hypäjä Kantrikin jatkossa nähdään tosi toisissa. Mutta sitten vielä viimeisenä teemäisimpänä paikalle saapuu Alma Heikko. Torille, joka on siis vuonna 2016 syntynyt. Tämän on Hermione
isän eli emänisä tai pikkuveljen Hermione. Tämän hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Linni Aukilehto, joka myös esittää hevosta. Hermione on menestynyt jo nuorena ja laatuarvosteluissa 4-vuotiaana se voitti ja palkittiin lupaavimpana kouluhevosena. 5-vuotiaana sijoitus oli 3. Kasvattajakilpailussa 6-vuotiaana Hermione sijoittui 2. sekä este- että kouluratsastuksessa. 6-vuotiaana Hermione hyppäsi sijoittuen ensimmäisen kakkosluokkansa 100 metrin tasolla. Parhaimmat saavutukset ovat 110 senttimetrin kakkosluokan voitto, Samuli GP toinen sija, estemestaruukseen, numerata viimeisen 310 uralla, 6. sija koulukoulun kakkosluokasta sekä mitaliikkaluokasta molemmissa lajeissa. Hermione on kasvattanut Linni Aukilehto ja sen omistaa Linnea Aukilehto. Loukkaantumisen takia Hermione on toistaiseksi siitostammana ja mukana tänään onkin sen ohivarsa Aron Herkules. Herkules on syntynyt kesäkuun 18. päivä. Se on rohkea ja säpäkkä varsa, josta odotetaan laadukasta urheiluhevosta. Se mainittakoon, että tämä ohivarsa on myytävänä. Ja näin vielä kertaalleen pyydämme yleisön eteen Tori, Tosi Romeo, Lenkeläisenä, Romeo Kovu, Sapeti Usma, Romeo Ala, Mikael Pahtri sekä Alva Herkules.